Espanjan tauti oli vuosina 1918-1920 levinnyt vakava pandemia, joka oli poikkeuksellisen tappava influenssaepidemia. Se levisi kaikkialle maailmassa ja iski useina aaltoina eri puolille maailmaa. Yleisesti voidaan todeta, että toinen aalto oli kaikkein tappavin ja vakavin, mutta joillakin alueilla kuitenkin tapahtumat kulkivat hiukan eri teitä. Sen tarkkaa alkuperää ei itse asiassa tänäkään päivänä tiedetä. Se alkoi levitä laajasti nimenomaan Euroopan suunnalla, mutta sen alkuperä oli varmastikin muualla ja akateemisesti perusteltavat arviot viittavat siihen, että sen alkupiste oli joko Yhdysvalloissa tai hiukan epätodennäköisemmin Kiinan alueella. Kymmenet miljoonat ihmiset kuolivat siihen. Espanjan tauti levisi yli 100 vuotta sitten ja silloin ei ollut mitään tarkkoja keinoja tehdä diagnooseja siitä, että mikä tarkalleen ottaen sairastutti ihmisiä. Niinpä Espanjan taudin starttipiste, sitä pidetään 4. päivänä maaliskuuta vuonna 1918 Kansasissa sotilastukikohta Camp Funstonissa. Siellä sotilaskokki sairastui tautiin ja häntä, Albert Kitcheliä, pidetään ensimmäisenä tapauksena, joka sairastui Espanjan tautiin. Kuitenkin on selvää, että hän ei ole todellakaan ollut ensimmäinen potilas, vaan että aikaisemminkin oltiin siihen sairastuttu, mutta hän on ensimmäinen dokumentoitu tapaus, koska tuossa vaiheessa sairaus lähti sitten sotilastukikohdassa leviämään ja muutamassa päivässä satoja sotilaita oli jo sairastunut. Tämä Yhdysvalloissa alkanut epidemia ei todennäköisesti ollut kuitenkaan mikään nollapiste, vaan alkuperäinen tartunta oli tullut kuitenkin muualla. Mutta vuonna 1918 Yhdysvallat oli liittynyt ensimmäiseen maailmansotaan ja yhdysvaltalaisten sotilaiden mukana sitten sairaus levisi myöskin Eurooppaan. Tässä on kuva Kansasista ja sairaista sotilaista. Espanjan taudin ensimmäinen aalto ei itse asiassa ollut mitenkään erityisen vakava. Vanhaan hyvään aikaan, jolloin ruoka oli luomua ja lapset kuolivat nuorena, oli aivan normaalia, että influenssa ja flunssa ja muita aaltoja tuli ja meni. Kuolleisuus vaihteli vuoden ajasta ja vuodesta toiseen paljon. Itse asiassa näissä sairauksissa ennen modernia lääketiedettä, ennen kaikkea antibiootteja, niin suuri kuolleisuus usein kytkeytyy jälkitauteihin. Tämä Espanjan taudin ensimmäinen aalto ei aiheuttanut itse asiassa mitään niin kuin erityisen poikkeavaa. Jos myöhemmin ei olisi tapahtunut jotain aivan uudenlaista, niin tätä ei olisi millään tavalla erityisesti itse asiassa edes noteerattu, koska kuolleisuus toki nousi, mutta nousi näissä normaaleissa puitteissa. Vuositasolla mitään erityistä kuolleisuuspiikkiä ei tapahtunut, ja kun kesä 1918 sitten lähestyy, niin lopputulos oli se, että takana oli verrattain tavanomainen influenssa-aalto, mutta jotain muuta oli kuitenkin luvassa. Jos Espanjan taudin kokonaiskuva vedetään sillä lailla läjään, niin voidaan todeta, että globaalilla tasolla kyseessä oli influenssapandemia vuosina 1918-1920, jossa oli 4 selkeästi havaittavaa pääaaltoa. Globaalilla tasolla näistä toinen, joka tapahtui loppuvuonna 1918, oli ylivoimaisesti pahin. Se ensimmäinen aalto, mikä tapahtui alkuvuonna 1918, niin siinä ei ollut oikeastaan mitään erityisen kummallista. Ilman sitä, mitä tapahtui myöhemmin, niin sitä ei millään tavalla edes historian tutkimuksessa tai muuten tänä päivänä edes muisteltaisikaan. Mutta kun puhutaan sitä kokonaisarviosta, mitä kuolleisuuteen ja muuhun liittyy, niin
tärkeää on tiedostaa se, että nämä tapahtuvat ensimmäisen maailmansodan loppusuoralla ja sen jälkeisinä aikoina, jolloin maailmassa oli nälänhätiä ja muitakin kulkutauteja levisi, jolloin itse asiassa kuolleisuuden tarkka arviointi monilla alueilla, varsinkin Afrikka, Lähi-Itä-sektorilla, on hyvin vaikeaa. Ja toisaalta Espanjan tauti iski myöskin erittäin vaihtelevalla ankaruudella eri alueisiin. Mutta oli miten oli, me puhumme todella massiivisesta influenssaepidemiasta, johon liittyi poikkeuksellisen korkea kuolleisuutta ja maailman mittapuulla puhutaan kymmenistä miljoonista uhreista. Akateemisesti perusteltava sellainen alapään arvio on 25-30 miljoonaa kuolonuhria. Maltillinen yläpään arvio 50 miljoonaa uhria, mutta itse asiassa paljon korkeampiakin ja verrattain hyvin perusteltuja arvioita on esitetty. Erityisen poikkeuksellista Espanjan taudissa oli se, että kuolleisuus kohdistui terveisiin nuoriin aikuisiin. Tämä oli totaalinen anomalia siihen nähden, mitä normaalisti tapahtui. Nimittäin jos katsotaan influenssakuolleisuutta, niin influenssahan oli verrattain tavallinen tappaja vanhaa hyvää aikaan. Ja tänäkin päivänä influenssakomplikaationne on merkittävä kuolemia aiheuttaja, mutta se kuolleisuus aikaisemmin kohdistui nimenomaan hyvin nuoreen väestöön ja toisaalta sitten vanhaan tai muuten haavoittuvaan väestöön. Mutta tämä Espanjan tauti, kun se iski ja ennen kaikkea kun se iski tämä toinen aalto, joka saapuu lokakuussa 1918 ja jatkuu joulukuulle 1918 ja vähän sen jälkeen, niin siinä kuolleisuudessa korostuvat nuoret aikuiset. Ja kun kokonaiskuolleisuutta arvioidaan, niin siellä missä meillä on saatavilla kohtuullisen luotettavia tilastoja, niin jopa 2/3 kuolleisuutta ajoittuu tuohon loppuvuoteen 1918. Siis se oli erittäin raju. Vuonna 1918 alkuvuonna, kun influenssaepidemia saapuu, niin ensimmäiset tartunnat tosiaan, mitkä Espanjan tautiin yhdistetään, niin tapahtuvat siellä Rabagon takana Yhdysvalloissa. Sitten se leviää sieltä sitten Eurooppaan, ensimmäistä maailmansotaa käyvää Eurooppaan ja sen alueelle leviää pian myöskin sitten muualle. Niin se ensimmäinen aalto, se on verrattain vähäpätöinen. Ei mitään erityistä auringon alla, mutta kakkosaalto, se on sitten todella raju. Ja sen pahin vaikutus on lokaa-joulukuussa 1918 ja osittain sitten alkuvuonna 1919. Ja aiempaan nähden tosiaan se ei tapaakaan väestöä, joka perinteisesti on haavoittuvaa, vaan iskee nuoriin aikuisiin. Ja tämä johtaa sitten siihen, että nähdään verrattain voimakkaita toimenpiteitä aiempaa nähden ja kuten kuvassakin näkyy sitten myöskin poliiseja maskien kanssa. Varmuudella ei ole tiedossa, että missä Espanjan tauti lähti leviämään ensimmäisen kerran, mutta se mikä tiedetään, niin nimenomaan yhdysvaltalaisten sotilaiden mukana se levisi Eurooppaan ja lähti sieltä sitten laajasti leviämään. Mahdollisesti alkupiste oli jossain Kiinassa, mutta tutkimustieto kyllä viittaa siihen vahvistuvalla todennäköisyydellä, että kyllä se taisi kuitenkin siellä Yhdysvalloissa olla. Mutta miksi ihmeessä tästä tuli sitten Espanjan tauti? No näitä kulkutauteja kun katsotaan, niin nehän ovat siinä mielessä ikäviä, että eihän kukaan nyt halua itsensä mukaan näitä tauteja nimetä, ja usein niihin sitten liittyy se, että missä se havaitaan ensimmäisen kerran tai ketä siitä syytetään, niin sieltä se nimikin sitten tulee. Niin kuin esimerkiksi vaikkapa kun kuppa alkoi Euroopassa levitä, niin siitä sitten syyllistettiin milloin napolilaisia ja milloin ranskalaisia. Ja mikä tämä Espanjan taudin tarina oli, niin se ei todellakaan ollut kyse siitä, että se olisi ollut ensimmäisestä tiedetystä tapauksista,
Nämähän ovat dokumentoituja sitten maaliskuulta 1918 Yhdysvaltain Arkansasista, vaan se, missä Espanjan tauti sitten leviää todellisuudessa niin kuin laajaan tietoisuuteen, niin tapahtuu Espanjassa. Kesäkuussa 1918 Espanjassa leviää sitten influenssaa sillä tavalla, että se saa kansainvälisen lehdistön huomioon. Ja miksi näistä tapahtuu, niin se on yksinkertaisesti siinä, että tauti leviää Espanjaan, sen vaikutukset ovat siellä tuhoisia. Espanjalle, mikä on kauhean kehittynyt maa, niin siellä sitten tauti pääsee leviämään, seuraukset ovat vakavia. Ja siellä ei ole myöskään tällaista sotasensuuria. Nimittäin kun tämä influenssaepidemia lähtee sitten leviämään sotajoukkojen keskuudessa länsirintamalla, niin tämähän tietysti on sellaista, että sitä ei haluta kertoa, sitä ei haluta uutisoida, koska tämä on hyvin ikävää, seuraukset ovat vakavia, tuhansia sotilaita sairastuu, suuria joukkoja myöskin kuolee, ja ennen kaikkea vakavana sairautena se pudottaa sieltä vahvuudesta merkityksellisiä määriä joukkoja. Niin tämä taudin leviäminen niin Yhdysvalloissa kuin Isossa-Britanniassa kuin Ranskassakin on sellainen, että siitä ei uutisoida sillä tavalla, että se heikentäisi millään tavalla uskoa sotaponnistuksen menestykseen, mutta kun tämä tauti leviää sitten Espanjaan ja iskee sitten poikkeuksellisella rajuudella yleisesti ja tosiaan sairautena, joka kaataa vuoteeseen ja tappaa sitten näitä terveitä nuoria aikuisia, niin kyllähän se huomio kiinnittyy. Eli Espanjan taudista tulee Espanjan tauti nimenomaan sen takia, että sieltä saadaan verrattain avoimesti ja laajasti ensimmäisen kerran tietoa, että tällainen vakava kulkutauti sitten leviää, joka iskee väestön poikkeuksellisella radiuudella ja tappaa sellaisia ihmisiä, mitkä normaalisti eivät tällaisiin kaadu. Suomi on myöskin tästä muuten sillä tavalla hyvä esimerkki, että Suomessahan nämä Espanjan taudin ensimmäiset vaiheet sitten jäävät tämän suuren porinan jalkoihin, eli Suomessa käydään sisällissotaa ja kesällä 18 Espanjan tauti leviää, ei suurempia tapahdu, vankileiri, kuolleisuutta ja muuta vastaavaa, niin tämä Espanjan taudin alkuvaiheet sitten menevät vähän niin kuin siinä tutkan alla, koska ruumit tulee muutenkin ja tilanne on vaikea. Kuten muuallakin maailmassa, niin Suomessakin on havaittavissa 4 selkeästi erottuvaa aaltoa Espanjan taudin osalta. Täällä kuitenkin mentiin hiukan eri rytmiin ja näiden influenssa-aaltojen kuolleisuus vaihteli hiukan eri tavalla kuin muualla. Espanjan tauti saapuu Suomeen kesällä 1918. Se oli verrattain raju influenssa ja siinä oli poikkeuksellista se, että se iskee Suomeen tosiaan kesällä. Se ei ollut mikään tavanomainen influenssakausi. Kuitenkin tämä ensimmäinen aalto, se on itsessään sangen lievä Suomessa ja kuten muuallakin, niin ensimmäisen aallon kuolleisuus on sellainen, että ei se nyt olisi kauheasti herättänyt mitään erityistä huomiota, jos se olisi jäänyt siihen. Itse asiassa sairaus vaikuttaa lähestulkoon katoavan Suomesta, kunnes se iskee uudelleen syksyllä 1918. Ja se oli raju pandemian aalto, nimittäin se iskee Suomessakin voimakkaasti nimenomaan aikuisväestöön. Ei pieniin lapsiin ja vanhuksiin, jotka normaalisti ovat tällaisessa tilanteessa haavoittuvia. Ja Suomessa, kuten muuallakaan, ei ole mitään tehokasta keinoa hoitaa potilaita. Huomionarvoissa on kuitenkin se, että jos katsotaan näitä tällaisia normaaleja influenssa-aaltoja, niin siellähän korostuu erityisesti kuolleisuus, joka kytkeytyy tällaisiin, mitä voidaan pitää niin kuin jälkitauteina. Influenssa normaalistihan ei itsessään ole erityisen tappava, mutta jos influenssa jälkitautina saa bakteeriperäisen keuhkokuumeen, niin siinähän kuolleisuus nykyäänkin on korkea, jos sitä ei antibiooteilla hoideta.
ensimmäisen maailmansodan aikaa ja sen jälkeisessä todellisuudessa antibiootteja ei kuitenkaan ollut käytettävissä, jolloin keuhkokuumekuolleisuus oli korkea. Kuitenkin tässä Espanjan taudissa korkein kuolleisuus, tästä meillä on hyvää dataa saatavilla muun muassa Yhdysvalloista ja Isosta Britanniasta, niin korkein kuolleisuus liittyy nimenomaan siihen itse influenssaan, ei sen jälkitauteihin. Ja kun sitten toinen aalto iskee syksyllä 1918, niin siinä kuolleisuus on korkea ja se osuu nimenomaan aikuisväestöön. Keväällä 1919 sitten niin tämä kolmas aalto iskee ja suomalainen erikoisuus on siinä se, että kun muualla maailmalla se kuolleisuushuippu on tyypillisesti sen toisen aallon aikaan loka-joulukuussa 1918, niin Suomessa tämä kolmas aalto keväällä 19, se on kaikkein ankarin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla. Kuolleisuus saavuttaa sellaiset lukemat, että hautojakaan ei keretä kaivaa riittävän nopeasti. Kun sitten neljäs aalto saapuu Suomeen, niin ollaan alkuvuodesta 1920, ja se puolestaan iskee poikkeuksellisen vakavasti nimenomaan Pohjois-Suomeen, Lappiin yleisesti ja Inariin erityisesti. Kokonaiskuolleisuus Espanjan taudissa on Suomen osalta itse asiassa hiukan hämärän peitossa. Arvio, nimenomaan lääkintäviranomaisten arvion perustuva lukema kokonaissairastavuudesta ylittää 200 000. Todennäköinen lukema on selvästi suurempi. Kuolleita on vähintään noin 20 000, mahdollisesti yli 30 000. Mutta tosiaan tämä Espanjan taudin loppusuora, neljäs aalto, se iskee todella tuhoisesti sitten Lappiin. Ja vilkaistaanpa sitä sitten seuraavaksi. Lapissa Espanjan taudin ensimmäiset aallot olivat olleet joko verrattain lieviä tai eivät olleet saapuneet sinne lainkaan. Kuitenkin neljäs aalto iskee sinne ankarasti ja se saapuu tammikuussa Kaamasen kylälle. Syy siihen, että miksi näin tapahtuu, on se, että ihmisiä on käynyt kauppamatkalla Norjan puolella. Kulkutauti alkaa leviämään joulukuussa 1919 ja iskee ankaralla voimalla tammikuussa sitten Inarin ja Utsjoen alueelle. Inarin ja Utsjoen alueella toiminut aluelääkäri Yrjö Jukola havaitsee tilanteen kääntyvän nopeasti hyvin vaikeaksi ja hän lähettää sähkeen lääkintöhallitukselle. Kyseessä on hätäsanoma, jossa hän toteaa seuraavaa. Espanjan tauti levinnyt koko Lappiin ja raivoaa tavattoman vaikeana. Kuolevaisuus suuri, lähettäkää kiertäviä hoitajattaria avukseni. Tilanne muuttui nopeasti hyvin vaikeaksi ja kuolleisuus nousi korkeaksi. Tauti levisi kulovalkean tavoin ja aikalaistarinoiden mukaan kuolleisuuteen kytkeytyi sitäkin, että ihmisiä lähti syrjäkyliltä kohti kirkonkylää, jotta saisivat apua, mutta nämä ihmiset olivat niin sairaita, että he uupuivat kesken matkan, kuolleen sitten kylmään. Ja monin paikoin kuolleisuuteen kytkeytyy itse asiassa se, että kyse ei ollut siitä, että ihmiset olisivat suoraan kuolleet tautiin, vaan niin monet sairastuivat ja olivat heikossa kunnossa, että he eivät pystyneet hoitamaan niinkään yksinkertaista asiaa kuin pitämään koteja lämpimänä, tekemään riittävästi polttopuita ja valmistamaan ruokaa. Ihmisiä kuoli suuria määriä ja helmikuun alku oli tässä kaikkein pahin. Silloin kuoli kymmenittäin inarilaisia, ruumiita oli niin paljon, että ihmisiä piti haudata joukkohautoihin. Espanjan tauti, joka toki kaikkialla aiheutti suurta kuolleisuutta, oli niin vakava sairaus Pohjois-Suomessa, että kuolleisuus ylitti kerta kaikkiaan kyvyn haudata säädöllisesti ihmiset. Tietysti tässä pitää muistaa, että kyse oli nimenomaan suurelta osin siitä, että se, että tietty määrä ihmisiä kuolee, niin
Moninkertainen määrä ihmisiä on erittäin sairaana ja toimintakyvyttöminä. Kaiken kaikkiaan Espanjan taudin kuolleisuus Inarin alueella oli noin 2 kuukauden aikana 190 ihmistä, eli 10 osa koko kunnan asukkaista menehtyi tähän sairauteen. Tämä oli itse asiassa Espanjan taudinkin mittapuulla niin kuin poikkeuksellisen suuri kuolleisuus, ja tämä kytkeytyy siihen, että miksi se on jäänytkin historiaan niin merkittävänä kulkutautiepidemiana, että vaikka suurimmalta osin kyse oli influenssaepidemiasta, johon suuri osa väestöstä sairastuu, 5 osa, 4 osa, 3 osa, niin kokonaiskuolleisuus tyypillisesti oli kuitenkin verrattain pientä. Mutta kun olosuhteet olivat sopivat, niin tällaisessa tilanteessa sitten kuolleisuus nousi todella rajuksi, ja Inarin tapauksessa tosiaan noin 10 osa väestöstä menehtyi. Miksi tämä on myöskin tärkeää, niin huomioarvoisa on se, että vaikka Inarin alueella ei ollut mitään merkityksellistä eroa siinä, että mikä kuolleisuus oli milläkin tasolla saamelaisten ja suomalaisten osalta, niin saamelaiskulttuurille ja saamelaisyhteisölle tämä isku oli kuitenkin vakava, koska se tapahtui siinä samassa vaiheessa, kun suomalaistumisprosessi ja suomalaistumispaine oli vaikea. Ja muistamme aiemmasta sen, että kuolleisuudessaan nimenomaan ylikorostuivat nuoret aikuiset, jotka oletusarvoisesti olivat sairauksia osalta paremmassa turvassa. Eli kun normaalisti lasten kuolleisuus on korkea ja vanhojen ja haavoittuvassa asemassa olevien, niin tällä kertaa se iski sitten nuoriin aikuisiin ja työikäiseen väestöön, joiden rooli olisi ollut tärkeä siinä sitten, että saamelainen kulttuuri siirtyi sitten seuraavalle sukupolvelle, eli tämä korkea kuolleisuus, kun se kohdistui kulttuurin kannalta tärkeään väestön osaan ja yhdistyy aikakauteen, jolloin alueelle kohdistui sitten suomalaisen väestön maahanmuuttoa tai alueelle muuttamista, niin vaikutukset sitten saamelaiskulttuurin selviytymisen kannalta olivat merkittäviä. Vaikutuksista kertoo myös paljon se, että kun puhumme siitä, että alueella asui sellaiset noin 2000 ihmistä, niin epidemian jäljiltä sinne jäi noin 120 orpolasta. Ja näiden orpolasten osaltahan tärkeää oli myös se, että kun heidät sitten sijoitettiin edelleenkin, niin tämä edes auttoi sitten saamelaistaustaisen väestön assimiloitumista, koska suomenkielisissä perheissä sitten, minne näitä lapsia ylikorostuneesti sijoitettiin, niin tietysti sitä saamen kieltä ei osattu eikä usein haluttukaan puhua. Miksi sitten Inarin alueella erityisesti ja yleisesti Lapin alueella tämä Espanjan taudin väestökatastrofi oli niin vakava, niin siellä oli monia tällaisia tekijöitä, jotka vaikuttivat siihen. Kun monilla alueilla talviaikaan väestö liikkui tavanomaista vähemmän, niin Lapin seudulla sitten käytiin kauppaa ja liikuttiin alueelta toiselle paljon, niin nämä liikkuminen ja kauppayhteydet sitten levittivät tätä tautia monille alueille, ja tämän Norjan reissun myötä sitten kävi sillä tavalla onnettomasti, että Espanjan tauti levisi melko lailla samaan aikaan suureen osaan näistä kylistä. Ja yhtä äkkiä työikäinen väestö sairastuu todella vakavasti ja heistä monet kuolevat, niin tämä tuhoaa sen yhteisön resilienssin. Eli normaalitilanteessakaan ei ollut millään tavalla poikkeuksellista, että ihmisiä sairastuu ja perheessä voi olla useitakin kipeänä, mutta silloin se ympäröivä yhteisö sitten auttaa ja ihmisiä autetaan ja on tämmöinen toimiva hoivaverkosto. Mutta Espanjan tautiin liittyy se nopeasti iskevä kulkutauti, joka leviää melko lailla kaikkialla samaan tahtiin, aiheuttaa samanaikaisesti sen sairastuneisuushuipun, niin ihmiset eivät voi huolehtia toinen toisistaan. Ja paljon porukkaa sitten kuolee Inarin ja alueella erityisesti, mutta Lapissa ylipäätään siihen, että ei vaan niin kuin hommat hoidu. Kuollaan kylmään, kuollaan nälkään ja niin edelleen. Kuolleisuus on tosiaan todella korkea, noin joka 10. Mutta meillä nyt ei ole aivan varmuutta siitä, että kuinka iso osa todellisuudessa sitten kuoli Espanjan tautiin ja sen komplikaatioihin,
Kuinka moni kuoli sitten siihen, että tauti sysäsi heikkouden tilaan ja toimintakyvyttömyyteen niin suuren osan väestöstä? Kylmä, nälkä, jano ja niin edelleen surmasivat silloin. Kun puhutaan ensimmäisestä maailmansodasta, niin hyvin harva tietää sen, että yksi pahiten kärsineistä maista oli itse asiassa Iran, joka tuolloin tunnettiin nimellä Persia. Iran oli ensimmäisen maailmansodan aikaan puolueettomaksi julistautunut maa, mutta sijaintinsa ja öljyreserviensä takia se oli niin tärkeä, että se ei kerta kaikkiaan voinut jäädä sodasta sivuun. Ja Iranille kävikin sillä tavalla kurjasti, että ensimmäisen maailmansodan aikana suuren osan maasta miehittivät Britannia, Venäjä ja Ottomaanin valtakunta. Tämä miehitys, ensimmäisen maailmansodan hankaluudet ja sitten ulkomaisen kaupan lamaantuminen, kiitos pitkälti brittien toiminnan takia, vaikuttivat siihen, että kun luonnonolot olivat mitä olivat ja kato seurasi, niin nähtiin hyvin raskas nälänhätä. Iranissa koettiin vuosina 1917-1919 yksi 1900-luvun pahimmista nälänhädistä, joka tunnetaan Persian nälänhätänä. Tämä raivasi tietä sitten Espanjan taudille, joka levisi 1918 vuoden jälkipuoliskolla todenteolla Iraniin. Iranissa monet puhuvatkin siitä, että ensimmäisen maailmansodan aikaan he saivat kolme tällaista brittiläistä matkamuistoa suuren nälänhädän, oopiumin ja Espanjan taudin. No, oli tämä toteamus millä tavalla oikeudenmukainen tahansa, niin Espanjan taudin vaikutukset olivat todella tuhoisia Iranissa. Ja ainoastaan sen takia, että maasta ei ole saatavilla luotettavia väestötilastoja, niin emme tiedä sitten tätä kokonaistuhon laajuutta. Kun katsellaan sitten sellaisia alueita, joista meillä on väestötilastoja, niin näemme aivan samanlaisia lukemia kuin Suomen Lapin alueella ja paljon korkeampiakin. Ja niinpä on esitetty sellainen arvio, mikä on akateemisesti aivan perusteltava, että kun lasketaan yhteen Espanjan taudin tuhot ja nälänhätä, joista jälkimmäisen osalta tosiaan brittien vaikutus oli merkittävä, niin vähintäänkin sellaiset 8% maan väestöstä menehtyi. Ja jos uskomme korkeampia arvioita, niin lukema ylittää 20%. Me tiedämme verrattuna luotettavasti sen, että paikoin Iranissa tämä 20% ei riitä. Kun nälkä, Espanjan tauti ja muut kulkutaudit lasketaan, niin puhutaan 30–40%, eli vastaavasta kuolleisuudesta kuin mitä keskiajalla nähtiin Euroopan alueella. Iranissa tosiaan Espanjan tauti iski väestöön, joka keskuudessa levisi muitakin sairauksia ja ulkovaltojen miehitys oli vaikeuttanut tilannetta ja nälänhätä oli heikentänyt populaatiota. Mutta korkeita kuolleisuuslukuja nähtiin myöskin Tyynenmeren saarilla ja puolestaan Etelä-Afrikassa, jossa hallinnon toiminnan virheet edesauttoivat sairauden leviämistä siinä määrin, että arvion mukaan jopa 50% väestöstä sai Espanjan taudin, niin siellä pahimmillaan 1,5 kuukauden aikana menehtyi jopa noin 6% väestöstä. Espanjan tauti siis oli yleisesti erittäin raju sairaus, mutta se ei kohdellut kaikkia alueita mitenkään reilusti. Sellaisilla alueilla, missä hallinnon virheet johtuivat laajaan tartuntojen määrään väestössä, tai varsinkin tilanteessa, jossa sitten väestö oli ennestään kulkutautien heikentämää, kuolleisuus saattoi olla todella rajua. Iranin yhteydessä tämä oli näitä
lähihistorian tragedioita, mitkä täällä lännessä on unohdettu. Mutta vieraiden ulkovaltojen miehitys yhdistettynä sitten siihen, että tämä Persian suuri nälänhätä, se oli suurelta osin ja monen mielestä myöskin aivan ratkaisevalta osin brittien vaikutuksesta tapahtunut tai jopa suorastaan tekosia, niin sellaisessa tilanteessa sitten kuolleisuus parhaassakin tapauksessa lähestyy 10%. Eli ollaan siellä inaarin lukemissa, tai saattaa ylittää jopa selvästi 20%. Espanjan taudin kuolleisuuden arviossa tosiaan puhutaan siitä, että maltilliset, akateemisesti perusteltavat arviot puhuvat sellaista 30-50 miljoonasta, mutta on esitetty arvioita, että kokonaiskuolleisuus maailmalla saattaisi ylittää jopa 100 miljoonaa. Se tuskin on totta, mutta kertoo kuitenkin siitä sairauden vakavuudesta ja siitä, kuinka suuri osa maailman väestöstä sen taudin sai tilanteessa, jossa ei ollut tehokkaita lääketieteellisiä keinoja parantaa sitten keuhkokuumetta tai hoitaa tämän virusinfektion osalta oikeastaan mitään muuta kuin oireita. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopuksi sitten joitakin videoita, jotka vielä liittyvät tuohon ensimmäisen maailmansodan jälkeiseen tilanteeseen sekä yleisesti tähän maailmaan, jossa kulkutaudit ja pandemiat raivosivat aivan eri tavalla kuin tänä päivänä. Kiitoksia, laittakaa kanava seurantaan.